Joo, se on lakka tässä, terve. Ja nyt hei kerrankin mä ajattelin, että mä otan tälleen niinku spontaanisti kameran vaan käteen ja alan kuvaamaan. Vappupallo edelleen, vapputunnelmissa. Vapputunnelmaa. Tänään mä ajattelin tehdä semmoista, mitä mä en ole pitkään aikaan tehnyt, nimittäin gaming setup. Te olette sitä paljon pyytänyt, ja Herpakin itse asiassa pyysi mua tossa videolla. Pyydän sitä esittelemään nyt. Mä en ole tehnyt gaming setupia pitkään aikaa. Mä oon saanut Elisalta vähän päivitystä mun nurkkaukseen, niin mä ajattelin, että nyt on hyvä näyttää vähän, mitä laitteita mä käytän. Nälkä. Cause I'm so hungry. Clap alone if you feel that you are too. No okei, ehkä mä vaan kuvatan video ennen kuin mä alan syömään. Ensimmäisenä katsotaan tää yleisnäkymä. Täällä tosiaan, täällä on mun setappi. Ja tässä ensimmäisenä, koska mukavuus on se tärkein juttu, että siinä viihtyy, niin pitää olla hyvä tuoli. Hyvin mukautunut mun perseelle. Siinä on tämmönen oikee. Joo, siinä on hyvä istua. Istuudutaan. Näin ikään. Mä en oikeesti tiedä, mistä mä lähden tästä liikkeelle. Mennään ensin tänne pöydän alle. Täältä löytyy mun pöytäkone. Ja toi on oikeastaan toi on ite kasattu kone. Tää pöytäkone, tää on palvelu mua tosi hyvin nyt noin vuoden ajan. Ihan niinku omin sormi ollaan näperelty ja kasattu tuo kone. Ei käynnistynyt ekalla kerralla, mutta toisella kerralla sitten. Ja tästä viereltä löytyy oikeastaan mun mikrofoni ja mikrofoniteline. Mulla on siis tämmönen kondensaattorimikrofoni. Tää on oikeastaan ensimmäinen kunnon mikki, minkä mä oon hommannut. Ja tää on edelleen se, mitä mä käytän. Sitten mulla on tässä tämmönen joku 40 jalka. Mä en muista, mikä tää merkki oli. Ja oisko ollut 10 euroa pop-filtteri tämmönen. Ihan perussetti. Tällä on menty iät ja ajat tällä samalla. Tämä on hyvä. Toivottavasti tämä saa takaisin. Ja sitten mulla tässä roikkuu tässä mikkitelineessä oikeastaan mun uudet kuulokkeet. SteelSeriesin Siberia 800-set. Ja nää oikeastaan ensimmäiset langattomat kuulokkeet, mitä mä hommasin. Nää on kalliit kuulokkeet, mut nää on ihan törkeen hyvät. 7.1 surroundi, ja nää sulkee tosi hyvin kaikki ulkoiset äänet. Eikä vuodakaan ääntä yhtään, elikkä jos sä kuuntelet kovalla musiikkiin, niin ei kuulu ulospäin. Tosi laadukkaat, on kalliit, mut on oikeesti vörtit. Ja tuolla oikeastaan on se loota, mikä on yhteydessä näihin kuulokkeisiin. Ja mä nyt niinku eka kertaa ajattelin hommata tommoset langattomat kuulokkeet, koska mulla on ollut tosi paljon johtojen kanssa ongelmia. Mä en ole koskaan tykännyt johdoista ja kaikki ne sotkeentumiset, kaikki kun on pitkät johdot muutenkin. Sitten kun tulee liikuttua tosi paljon, tulee huudettua, kiljuttua ja riehuttua, niin noi on oikeesti tosi hyvät. Siis mä aloin mennä noin päässä vaikka vessaan. Mä en oikeastaan kokeillu, onko se mahdollista. Joo, toimii. Toimii. Tänne asti. No eikä siinä sit isketään tähän mun pöydän pari, mitä tässä pöydällä on. Niin ensimmäisenä tässä on Asuksen peliläppäri. Kuten huomaatte, tää on tosi paksu, tosi painava läppäri. Mut oikeesti, peliläppäreiden aatelija. Mä oon nyt vähän kokeillut, mä oon pelannut tuolla nyt vähän aikaa. Mä halusin oikeesti tehokkaan läppäriä, mä pystyn oikeesti huoletta editoimaan matkailla, mä pystyn pelaamaan matkailla, mä pystyn striimailemaan matkoilla. Ja tolla se onnistuu. Laitetaan tämä nyt päälle, koska täällä on vähän hämärää. Elikkä mun tämmönen oma studiovalo. Jep, tossa on 5000 wattia luonnonvaloa, semmonen mitä mä käytän. Mä yleensä heijastan se seinän kautta omaan naamaan. Niin silloin se ei tässä semmosia kauheita varjoja, vaan se tulee tasaisemmin oikeastaan valaseen. Sitten mulla on tässä SteelSeriesin tämmönen ihan perus hiirimatto. Se oikeastaan jatkuu ihan tänne pöydän laitaan asti, mutta toi läppäri on tossa päällä. Ja sitten mulla on Asuksen Strix Claw. En mä tiedä mitä toi pitää lausua, mutta semmonen hiiri. Mä olen semmosen hiiri, joka tukee koko kättä, joka niinku tukee myös pikkurilli, että se laahaa täällä. No niin, tunnetusti käytän paljon hiirtä koneella editoidessa, se on tosi tärkeä työkalu. Sitten mulla on tässä tämmönen SteelSeriesin Apex M800 näppis. Mä rakastan ledejä, mä rakastan tämmöstä hifiä. Ja tsekatkaa tää. Nää värit muuttuu, kun mä painan. Tää on sikasiisti, näin. Kattokaa. Mä törkeen siisti, mä tykkään tästä tosi paljon. Toi on vähän painavempi kuin mun edellinen näppis, mutta oikeesti tää vaikuttaa tosi tukevalta, ainakin kestää semmoista järeitä käyttöä. Oikeesti toi on jämerä. Yhtä lailla kuin jämsäläinen mies. Näppiksen vierta löytyy Xbox One ja ohjain. Pari ulkosta kiintolevyä Xboxin, koska niitä on täynnä pelejä. Täällä mulla on edelleen nämä mun vanhat Logitechin kajarit. Niitäkään mä en oikeastaan käytä yhtään, koska mulla on yleensä kuulokkeet päässä aina, kun mä oon koneella. Sitten mulla on tässä kaksi Acerin 23 tuumasta. Nää on ehkä enemmänkin semmoisen niinku editointikäyttöön kuin pelaamiseen nuo näytöt. Ja sitten mulla täällä kulmassa tää vanha tuttu Logitechin C920 webbikamera. Webbikamerasta mennään tähän. Tässä mulla on mun ledit, jotka on tuolla pöydän takana. Mä pystyn tästä muuttaa mun ledin värejä. Ja nää on oikeastaan makevan näköiset tietenkin pimeällä. Tästä voidaan laittaa tämmösiä moodeja päälle, se vaihtelee itsestään tuolla väriä. Ihan kiva tämmönen, varsinkin pimeällä.
kun minä tykkään näistä ledeistä niin paljon. Siellä on vähän reititintä. Ton loota mä näytinkin jo. Tuolta löytyy sitten mun mikseri. Zoomataan, niin päästään lähemmäksi. Ei mennä noin lähelle, näkyy kaikki pölyt. Mennään takas. Elikkä toi on Behringerin Xenyx 302. Ai niin, ja sitten tottakai tää kamera, millä mä kuvaan. Elikkä kyseessä on Canonin G3X. Ja mulla on myös tähän kameraan isompikin kolmijalka sitten, millä mä kuvailen pyhäpäiviä ja sun muita tämmösiä pikkuvlogeja. Ja hei, mun on oikeesti pakko näyttää näitä johtoja. Eilen oikeesti laitoin noin johot. Mä teippailin noit johtoja niin kun menemään noit pöydän muotojen mukaisesti. Sen takia, että täällä pöydän alla, tää näyttää oikeesti paljon siistimmältä. Se oli ihan järkyttävän näköinen, kaikki johot, kaikki tuli tuolta suoraan alas, kaikki oli aivan sekasi. Niitä on oikeesti siistimmän näköinen, kun ne on vähän järkättynä tuolla. Järkättynä ja järkättynä. Niin. Aa, hetkinen. Näkyykö Elgato Game Capture HD? Se löytyy sieltä. Sillä mä kuvaan oikeastaan kaikkia konsoleita sitten tolla laitteella. Tää on oikeastaan mun setappi. Ja tosiaan nämä Elisalta saadut uudet kamat. Oli läppäri, kuulokkeet, hiirimatto ja näppäimistö. Ja nyt näiden niinku kamojen jälkeen, varmaan ekaa kertaa, mä oon itse tyytyväinen tähän setappiin, tähän mun nurkkaukseen. I like it! I love it! Tää on niinku just tip-top meikän setti. Ja nyt mulla on teille taas oikeesti ilosta kerrottavaa, että vaikka Tubetor loppu. Minä ja Herpa ei siitä niinku oikeesti saatu tarpeeksi, vaan me halutaan lähteä vielä muutamaan paikkakuntaan piipahtaa teidän luona. Sanoko mitään paikkakunnat? Turku, Vaasa, Lappeenranta, Joensuu. Tsekkaa tuolta videon alapuolelta, videon kuvauksesta löytyy linkki. Mene sinne linkkiin, sieltä näet tarkemmat ajankohdat, päivämäärät, aikataulut, kaikki. Mahtavaa oikeesti taas päästä vaihtaa pari sanaa sitten teidän kanssa, varsinkin nyt kun Tubetor on ohi. Ja sitten kun pääsee semmosiin kaupunkeihin käymään, missä ei ole ollut ikinä tämmösiä niinku miittejä. Ja oikeastaan sen takia me haluttiin valita just nämä kaupungit. Elikkä nähdään siellä. Nää kamat lähtee mulla mukaan, ne lähtee mukaan reppuun, koska siellä myös me striimaillaan. Varmaan Herman kanssa striimaillaan sitten oikee tämmöstä ilmoitettavaa. Mä oon fiiliksissä oikeesti. Mä pääsen näkemään teitä lisää, mä pääsen pelailemaan ja striimaamaan enemmän. Te ette halu nähdä mua, mutta mä haluun nähdä teidät. Tässä nyt vois vaikka hypätellä kameralla vaikka kuinka, mutta pidetään tää homma kuitenkin aika lyhyenä. Eikä tässä sitten muuta. Kiitos teille, että katsotte tän videon. Ja kertokaa tekin kommenteissa tuolla teidän oma gaming setup, mitä se sisältää ja mitä onko teillä jotain uusia hankintoja tämmösiä. Ja hei! Nähdään ympäri Suomea, nähdään Turus, Vaasas, Lappeenrannas, Joensuus. Tullaan siellä sitten pyörimään ja käymään Elisa sopeteissa moikkaamassa teitä. Ja eikä tässä sit muuta, mun käsi väsyy. Nähdään ensi videon parissa, se oli Lokko täällä, peace!